Tarvitsee voida laittaa virta, kun ihan mykkä ja lattoman akku oikosolussa, niin katsotaan mitä Raiselle tuumia. Sehän lähti heti käyntiin. Ovelle, että aatolaturin lähten lattoamaan. Mulla on semmonen sekin aatolaturi, niin ilmoittaa, että oikosluku akussa. Tämmöisellä laitteella lähtee helposti auto käyntiin. Eikä paljon ottanut virtaa, 83 äsken 82. Hyvä laite. Kutonen hurpattaa.